Raipe Helminen, onko joukkue jo ehtinyt tulla tutummaksi? No kyllä se on, että kokonainen viime viikko takana, niin kyllä se aika paljon tutummaksi tuli. Ja sitten kun pelattiin vielä Raumalla, niin siinä oppi tunteen kyllä paljon paremmin pelaajia. Minkälainen on ollut joukkueen yleisilme ensimmäisillä viikoilla? No kyllä se ei ole kyllä mitään valittamista ollut, että ihan on positiivinen. Mitä ensimmäiset treenit on sisältäneet? No, kaiken näköistä tietenkin, mutta tietenkin se on enemmän tuo kuntopuolella niin kuin tavallaan, että pitää urheilla. Sitten terveiset kannattajille ja minkälainen Saipa pelaa kisapuistossa tällä kaudella? No, toivotaan, että Saipa pelaa aktiivista hyvää jääkiekkoa ja toivotaan, että voittaa jonkun pelinkin ja ei muuta kuin kaikki kannattaa, että sankoon joukoin paikalle.